Hei hei! Se on Alle-mies Richard Feelgood. Terve taas! Joo, minä sain tuolta Keski-Suomesta sellaisia pikkasen filmejä itselleni. En ollut siellä matkalla. Siellä oli Broidi oli siellä ja se oli kuvannut vähän sen tuolta Ähtäristä, kun ne oli käynyt siellä Ähtärissä kattelemassa pandoja ja muuta mitä siellä oli. Ja se oli sieltä vähän kuvannut, niin minä sain sieltä videoita, niin minä laitoin tähän tällaisen pienen filmin. Ja laitin siihen musaa, kun siinä oli taustaa meteliä niin paljon, että ei semmoista voi kuunnella. Niin toivottavasti tykkäätte. Katellaan. Annoin pikkusormen, se vei koko käden. Annoin pikkusormen, se vei koko käden. Lähdin tulella leikkimään, tein sen salaa. Nyt mun sydän roihuaa, se loppuu Tolvinta kirjeisiin, heti vastasin. Intimit ääninauhat, pian piilotin. Olohuoneen matolla kävelin ympyrää. Ja mä luulin, ettei kukaan näe. Annoin pikkusormen, se vei koko käden. Annoin pikkusormen, se vei koko käden. Lähdin tulella leikkimään, tein sen salaa. Nyt mun sydän roihuaa, se loppuu palaa. Taisi olla maanantai, kun sinut toivakasta hain. Tiistaina totta kai, päiväkahvin sain. Keskiviikko kietoi meidät kuumaan syleilyyn. Ja mä tiedän siihen syyn. Annoin pikkusormen, se vei koko käden. Annoin pikkusormen, se vei koko käden. Lähdin tulella leikkimään, tein sen salaa. Nyt mun sydän roihuaa, se loppuu palaa. Annoin pikkusormen, se vei koko käden. Lähdin tulella leikkimään, tein sen salaa. Nyt mun sydän roihuaa, se loppuu palaa. Annoin pikkusormen, se vei koko käden. Annoin pikkusormen, se vei koko käden. Lähdin tulella leikkimään, tein sen salaa. Nyt mun sydän roihuaa, se loppuu palaa. Annoin pikkusormen, se vei koko käden. Annoin pikkusormen, se vei koko käden. Lähdin tulella leikkimään, tein sen salaa. Sydän roihuaa ja roihuaa. Annoin pikkusormen, se vei koko käden. Annoin pikkusormen, se vei koko käden.
No niin, semmonen filmi se oli. Siellä ei oikein muuta ollut kuin, että pandat mussutti saatana sitä pampua. Ne on kyllä laiskoja. Kumpi on laiskempi? Kiinalainen panda vai somalialainen maahanmuuttaja? Hyvä kysymys. Kiina vie pandat pois, jos niitä ei ruoki. Ja en mä tiedä, päästäänkö me eroon millään niistä somaleista. Mutta ilmeisesti nyt kun rajalaki päästiin läpi ja muutakin tällaisia lakeja on mennyt läpi, niin ehkä me päästään niistä somaleista eroon. No niin, tää oli tällainen filmi ja katsotaan ensi kerralla mitä ensi kerralla tehdään. Ja kiitos kun kattelit ja muista peukuttaa ja laita kanava tilaukseen. Ja ensi kertaan. Hei hei!